So close. Oh, anteeksi. Miten se meni? So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Metallica. Whoever trusted who we are and nothing else matters. No vittu ees taas. Niinku, mä oon sen kardiovitsin heittänyt monta kertaa, mutta kelatko kun Reed oikeesti pahtaa tätä kaupunkiin ees taas niinku 50 kertaa yhden päivän aikana ilman unta. Saakeli. Cthulhu-mythoksen Paavo Nurmi. Okei, no niin, täällä ollaan taas. Nyt me ollaan tässä intersectionissa. Onko täällä joku talo siis, mikä mun pitää tutkia? Tossa ei ole mitään merkkiä ovessa, mutta onko se tämä? Nope. Niin kuin ne syntyi siinä railway stationilla. Ahaa, kato. Niin, ja tässä vieressä on kyllä tuo monoliitti. Niin. Alo? No fucking creepy. Niinku, oliko se syntymä, siis se oli, oliko se sanottu niinku at the railway station silleen vaan, että niinku ne asuu ihan siinä vieressä? Vai onko se kirjaimellisesti siellä railway stationilla, koska jos mä nyt, jos se on siellä, missä mä luulen, niin siellä tulee tappelu saman tien. Se on se, missä mä lahtasin ne sen ison lauman vihollisia yhdessä vaiheessa. Mikä se oli? Musiikki jotenkin ekstra pahaenteinen. Eikö se oli tää lamppu, mikä särisee? No, okei, no meidän Mind's Eye ei oo reagoinut mitenkään vielä. Hypätäis tästä alas. Onks täällä vaan joku muu random niinku side story -talo? Kellari ei pääse? Joo, ei pääse. Okei. Weird, but okay. No kai me mennään sitten tähän asemalle. Ja se on uusi tappelu. Mä en tästä pimeydestä dikkaa. Mä oon hyvin tätä pimeyttä vastaan niinku. Otappas pikku hetki, mä rupeen askartelemaan tässä. Sitten ladataan. Okei, mä nyt löysin sen. Wow, se kosahti. Onks ne aina kosahtanut? Vai oliks toi joku variantti noista just? Noniin! I'm back! Siitä selvitti. Se olikin hitto vaikeempi tappelu. Noniin, nyt täällä näkyy... Kato nyt, oliks... Oliks tää mesta ihan tämmönen viimeksi? Even this monstrosity couldn't survive being riddled with harpoons. Tää mesta on jotenkin erilainen mun mielestä. Siis tästähän mä kiipäsin silloin. Juu, siis... Joo, tästähän mä olin tässä silloin. Mutta nyt täällä on raatoja ja kaikkea. Mikä tää on? Definitely handmade. Looks like a piece of the monolith. Nätti koru, myy se etsissä. That's fucking badass. Täällä on ollut ihan huolellia mylly. Joo, se vei tekstuuritkin sen naamasta. Se puri todella kovaa. The same pattern is on the monolith. Okei, ootteko te löytänyt kenties sen... Chipping off such a huge piece would require a lot of effort. You couldn't do this alone. Chipping off such a huge piece would require a lot of effort. You couldn't do this alone. Aha.
No katsotaas, anna ku arvaan. Ne kaivo tota monoliittia ja sit tuli hirviö. The wild beasts smell us. Protect the stone. Ne vei kärryillä jotain pois. Harder. We must have this piece of the stone. It's blessed. Se on siunattu. Se on hyvä. Okei, oliks vielä jotain? Hurry. I think I heard something. Time to figure this out. No, tämä. Harder. Sitten ne vei sen tohon kärryyn. Ja sitten tuli wee, wild beasti, wee! The wild beasts smell us. Protect the stone. A group of fanatics chipped off a piece of the monolith and got away with it. Apparently it was the one with the niche I need. With the niche I need. Stone thieves. No perkele. No minnehän helvettiin ne on sitten meidän kiven kärränny. Minä haluan sen. Mietin, että onko jotkut, ketkä haluaa nimenomaan estää seedia löytämästä sitä. Vaatiiko se siis, että siinä käy niin, että se sykli on aina nyt ripitannut, tietenkin sykli alkaa uudestaan, niin onko se aina, kun se on alkanut uudestaan, niin silti joku on mennyt sinne ja tehnyt päätöksen olla avaamatta sitä? Nehän sanoo, että niinku seedit ilmestyy, joka niinku syklin lopussa seedit aina tulee paikalle, eli niin varmaa, mutta sitä on, koska jos tämä Oakmontti olisi aina tuhoutunut, niin jos se on monta vuosisataa niinku sen jälkeen, milloin se uusi syklin loppu on tulossa, niin se on varmaan aina vaan rakennettu uudestaan. Shipping off such a huge piece would require a lot of effort. You couldn't do this alone. No hemmetti, no minnehän ne sen mukaan voinut kärrätä? En nyt kauas sitä on voinut hemmetti viiä. Onks jotain jälkiä, mitä mä voin seurata? Mä varmaan agron taas uuden lauman vihollisia, kun mä menen tänne. Katotaas. Jos se on tosta... Ne näytti siltä, että ne veis sitä tästä. Jos tästä kärrännys sen. Katotaas. Casebookki vielä. A group of people chipped off a piece of the monolith and retreated deeper into the train station. Seems that piece was the one I needed. They used a car to transport the heavy stone, so they must have left track somewhere. Niin, no tässä on kyllä hajonnut kärry. I wouldn't want to be him. Joo, ja siellä on monoliitin palasia. The wood's rotten from the damp. Okei. Okay. Ottiko jotkut muka sen kiven sitten kantoon? Tässä se on! Joo, okei. Okay. Joo, voitko ottaa sen mukaan? Oi vittu, jenkevät. Okei, okay, te jatkatte vielä elämistä. Eihän tässä mitään. Lonkeroita vielä. Loistavaa. Nehän tästä puuttukin. Ai herran pieksut. Kiitos. Die. Sintti saatana. No niin, morjesta vaan kaikille. Jatketaan vähän Sinking Cityä. Tosiaan, kaikkien näiden respawnaanien hirviöiden keskellä, niin tässähän tämä kärry... Joo, sieltä tulee lisää, loistavaa. Niin tässä kato on tämä kärry ja tuossa on kirja sopivasti ihme vetoaisaa vasten. Ja mun pitää... Niin? Onks ihan pakko? Onks tää niinku jonkinlainen semmonen mandaatti sulle? Onks toi vielä muuten semmonen, että toi...
Ota toi. Onks tää semmonen, että se ei kuole koskaan kunnu? Ei, se kuoli hyvä. Mä mielelläni nyt tutkisin sitä kirjaa, josta hirviöt millään viitti sitten antaa mun olla. No niin, tässä on osa tosta monoliitista. Ois ollut kans kiva, että sä olisit vaan ottanut sen heti mukaan, mä olisin voinut lukea sen myöhemmin. Stained diary page. Excited to be the secretary of our community. The history of our ascension will be written with my own hand. 2 days ago, found the blessed piece of the stone. It's so close. The hour of our ascension is... the hour of our ascension draws near. New headquarters in Western Shells, on Justice Street between Innershine Street and Warren Road. Closer to the stone, so it'll be easier to transport. Okay. No... ne sai sen sormen irti siitä, ja nyt se on viety sinne niiden headquarteriin. Katsotaas. Western Shells, okei hyvä, se ei ehkä ole kaukana. On Justice Road, tossa noin, between Innershine and Warren Road. Eli se on ihan tossa. Joo, jossakin tossa on meidän määränpää. Mut joo, hei, mitenkäs teillä menee tosiaan, mulla tuli äkillinen lopetus siinä ja siitä en saanut toista videota ulos, sori. Ja nyt tänä iltana itse asiassa tarkoitus oli, että meikäläinen olisi pitkästä aikaa pyörittänyt D&D-peliä, mutta tulikin vähän komplikaatioita ja pelit sitten vesitty siihen, niin ajattelin, että hei, mikä ettei, kuvataan nyt sitten Sinking City ja voidaan jatkaa tästä toiminnasta suoraan. Kun meidän pitää nyt taas juosta pää kolmantena jalkana pitkin pitäjää ihan vaan, että me saadaan nämä kaksi akelin niknäkkiä, jotta me päästään vihdoin ja viimein sinne Kitkonariin. Tässä välissä, kun tästä viime päivien aikana, niin julkaistiin Nioh 2 beta. Vihdoinkin pääsi testaamaan sitä, ja ai että, kyllä muuten vakuutti. Mä tykkäsin Nioh 1 ihan sikana, mä menin sen monen monta kertaa kaverin kanssa koopissa läpi. Ja tää 2, ai että, se on hyvin tuttu peli. Se on ei mennyt oikeesti 10 minuuttia, niin alkoi taas muistua sille, että joo, tälleen piti liikkua, ja tää peli tuntuu tosi tutulta, mutta myöskin silti siinä samalla paljon kaikenlaista uutta siinä. Todella siisti. Jos ette oo tsekannut, niin suosittelen. Ja jos haluatte haastavan vähän niinku Souls-like pelin, niin ehdottomasti Niohin kanssa ei voi mennä vikaa. Mitä? Coolia vielä on se, että Nioh 1 on PlayStation Plusassa kai nyt jo saatavilla ilmaiseksi. Outlast 2 myös, kelatkaa sitä. Kansi ehdottomasti, hei, Nioh 1 nyt kannattaa testata, jos ette oo sitä peliä ennen pelannut. No mitäs helvettiä täällä tapahtuu? Stone Worshippers. Onko nää vaan helvetin hyvin tehtyjä patsaita? Vai mitä täällä oikein käynyt? This statue is incredibly detailed. It's practically lifelike. Joo, okei. Okay. No niin, tässä on lisää näitä kiviä. Joo, niin, just se kaikista tärkein Saakelin finger-juttu. Hetken, jos se rikkoo sen, niin eikö se meinaa sitä, että portteja ei ikinä päästä enää avaamaan? Eikö se olisi ollut ihan hyvä juttu? Jos kerran ne tarvitaan. Sehän olisi ihan hyvä tapa pelata sitä Vandybergia vastaan. Niin kuin, että oho, hajotin nämä avaimet, mitä tarvii. Voi paska, sit se sorvaa vaan uudet jostakin puusta, että no niin, siinä on, mee vittu. Mä halusin vaan, ne 3 sormia oli mun mielestä vaan tosi cool. Eipä niitä tarvi. Arkku. Give me some good shit. Mulla meni kaikki saakelin ammo sun muu tossa äskeisessä kahakassa. Tosta peruspaskaa. Tähän haulikkoa. Joo. Siis tän submachine gun on hiton hyvä ase, mutta niinku perhana soikoo tähän ei ole... Näitä ammuksia olisi kiva joskus löytyy muutenkin vähän enemmän, eikä kaikkea tarvis craftata itse. 2 gunpowderia tarvii yhteen kutiin. Damn. Okei. Okay. Jossakin tässä mä pystyin. Tässä näin. Hetkinen, mitä? Onko se syönyt kiviä? Onko näillä ollut niin nälkä, että ne söisi jopa pieniä kiviä? Seko tässä on se juttu? Seko se meemi tässä nyt on? Voisit sä... Okei. Okay. Noni. Nähtävästi. I can't help myself. It's so delicious. Okei, no se on vähän fucked. Ja... Pöydällä hyppii pieni hirtetty Reed. Ne rupes saakeli syömään näitä kiviä. Did they actually try to chew that? Okei. Wow, mitäs nyt tapahtuu? Okei, se on vaan, joo... Pieni mielenterveysongelma. Noin siitä, kato, ongelma ratkaistu.
No mennäs kattoo ylös. Eli te nakkersitte kiviä ja vähän ajan päästä sitten te kivityitte. Ahaa, no niin. Aivastus. Jeesus, miksi taas? Pari sessio sitten taisi käydä... Jossain viime sessiossakin kävi sama juttu. On niinku, että hei, kuvataas nyt vähän videoista yhtäkkiä vaan... Atsiu! Atsiu! No niin, mitäs täällä tapahtuu? Ensin te tulitte sisään. Our sentence is so close. We'll start immediately. Our sentence is so damn close, Billy Joe Bob. We are honored to be the first to ascend. May this case gift free us from our bodily weaknesses and sins. Te vittu nostitte sen tohon pöydälle ja aloitte leikkaamaan kiviä eri. Niinku oikein nostettiin pöydälle, että semmosella carving knifeilla, niinku tossa on sulle siivu, siitä vähän sinappia siihen päälle pistetään sulle vähän niinku joulukinkku, vähän niinku. Okei, sitten tuli huono olo varmaan. I'll lock you up so no one can interrupt. Let me take the key. Okay. Pirun tuttu ääni. Let's see what we have here. Okei, no eiköhän tää ole aika päivän selvä juttu. Ensin ne tuli tänne. Ne nosti sen pöydälle ja oli, että hell yeah, dude. Ja nyt ne vie sen ylös. Others wipe the ascension. I'll lock you up so no one can interrupt. Let me take the key. Hetkinen, onks tolla se avain? And the leftovers were taken upstairs. The door was locked and the key hidden among the books. Okei, hyvä. Mä jo pelkäsin, että mun pitää niinku rikkoa toi patsas ja kaivaa se sen kädestä tai jotain. Ei sulla mitään siinä oo. Oot sä hulluks tulossa, hä? Jossakin täällä on avain. Kato taas. Sieltä. Wow! Joo, totta kai. Hold hetki, mä voin vaan, noin, box. Muistakaa lapset, jos näette ikinä hallusinaatioita, lyökää niitä, niin ne menee pois. Sit kun se ei mene pois, no lyö uudestaan. Ei se varmaan mikään oikea tyyppi oo. Vois vetää itse samalla tosta vähän hyvän mielen rohtoja, no niin. Pyssy latinki ja sitten, no niin. Se on hyvä, että kun Reed saa ton avaimen, niin se ei edes sitten käytä sitä. Se vaan saa niinku tarpeeksi, se niinku ryhdistäytyy, se vaan juoksee ovesta sisään. Kun räjäyttää sen auki vaan ihan silkalla mielen tahdonvoimalla. Mitäs meillä täällä? Okei. Dead Stranding muuten julkaistaan huomenna. Tai siis nyt kuvatessa on 7. päivä. Dead Stranding. Tosin mä nyt sanon, mä en tee sitä ensimmäisen kerran läpipelua. Sori jos jotkut toivoa toisin tehnyt, mutta se peli vaikuttaa siltä, että se tulee olemaan niin tunnelma- ja tarinapainotteinen, että mä pelkään, että multa menee paljon ohi siinä, jos mä niinku teen sitä sarjan, plus välinäyttöön aikana pitää olla hiljaa, se on Hideo Kojima-peli, niitä tulee olemaan tosi paljon. Mutta joo, pahoittelen. Mä en siitä nyt tee ensimmäisen kerran läpipeluta tee. Kyllä haluun mun mielipiteet jakaa sitä pelistä jossain vaiheessa, mutta läpipeluta ei ole tulossa. Sori. Man of Medan tulee silti tapahtumaan. Man of Medan tulee tapahtumaan Sinking Steen jälkeen. Aha, seinä. Wow! Ash! Öttiäne. Okei, toi oli ihan... Hyvä scare. Lisää luuttia, hell yeah, dude. Niin ne sitten tähän tuli vaan olemaan niinku, että ai että ku oli hyvää, voi vittu miten hyvä kivi, ja sitten kaikki kivetty. Susan, I'm becoming rock hard! No niin, löytyyhän noita kutejakin joskus. Olisi hyvä löytää vaan kuin ihan täys lipas tähän aseeseen. Tuon Tommikani pääsis joskus käyttämäänkin sitä. Stone Worshippers notes: the true purpose of the monoliths is to lead the faithful to ascension, so the new life in the to the new life in the changing world. Eat from them, embrace them in all your flesh, and case gift will free you from bodily weakness and sins. We will join the vitun monta chosen and will rest among angels, while the sinners will face the wrath of the beast that sleeps in the depths. Okei, no niin, tää on vaan näitten niinku taas erilainen lahko, millä on oma tapansa selvitä tästä koko tilanteesta. Saanko mä sen saakelin jutun? Anna tänne se. Kiitos. Vittu sentä. Jo kyllä se on osa sitä. Hyvä mustekala. Mitäs nyt? Mikä se oli?
Hetkinen, mitä? Hetkinen. Minne se yksi meni? Okei. Okei, mä lähden pois. Wow! Don't touch it. The stone is ours. Mitä? Okei. Okay. Joo, okei. Okay. On okei. Okay. Onnistuitte säikäyttämään mut. Mä häivyn. Okei, okay, toi oli fucked up. Toi oli tosi fucked up. Hyi olko. No niin, okei, okay, hyvä. Meillä on yksi. Me tarvitaan sitten vielä se toinen. The first monolith by its mere presence shall transform a man from ordinary to renowned. Once the water rises, blah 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 blah. Okei. Share his face on paper. Joo, eli koska me aikaisempi info saatiin justiinsa sieltä sairaalasta, niistä sitä syntymästä, niin tästä meidän pitää etsiä myöskin jotain. Once the water rises, he will divine in human treasures never seen before, drawing crowds and acclaim to his humble abode. Many shall praise him, transcribe his words and share his face on paper, seek the monolith for its heights. Ja tästä kun katsotaan, niin okay, people wrote about him. Elikkä lähdetään käymään tuolla Chroniclessa. Joo, silleen me tehdään. Selvä. Lähin fast traveli näyttäisi olevan tuolla Wetshore Streetin kulmalla. Joo, mennään sinne, elikkä nopea uukkari. Nyt jos ne kivi-ihmiset olisi ollut tuossa laiturilla, se olisi ollut se hyvä viimeinen silaus. Hyi olko. Tässä pelissä on niin paljon tommosia niinku samalla muotilla tehtyjä asioita, että sitten kun sä näet jotain tommosta ihan uutta, niin se tulee yllättäen. Kieltämättä se on... Se tietyllä tavalla tehostaa sitä. Wow, shit. And I ran so far away. Bow, bow. Onneksi tää tämmönen matala hiekkasäkki juttu vaan estää noita vihollisia tulemasta. Ne on silleen, että ei tästä pääse, mikään kosminen energia ei auta meitä tästä yli. Voi ku Thulu sentään. Ah hetkinen, mä oon ollut täällä ennen. Se on saakeli tulipalo vieläkin. Vieläkin palaa. Niin, Oakmont Chronicle. Muistaakseni ei se ole library. Chronicle oli täällä, elikkä ihan tosta Coverside Westiin vaan. Ja sillä aikaa mä voisin käydä katsomassa, että kuka huutaa mulle Steamissa, kun unohdin taas laittaa sen siihen, älä häiritse tilaan. Ah, sieltä. Kaveri pelaa Trails of Cold Steel 3. Onko se Legends of Heroes? Yksi JRPG-sarja. Cold Steel 3. Jos tietäjät tietää. Wow, hell yeah. En ole pelannut yhtäkään niistä, mutta keltämättä vähän kiinnosta. Okei, okay. Moro. Hei, mä näin äsken ihmisiä, ketkä söi kiviä. Mitäs mieltä siitä oot, hä? Abraham Lincoln, millä on ihmisen osia... Miksi? What the fuck, dude? Okei. En kysele liikaa. Sille ollaan selvitty vielä tähän asti. No kukas sinä oot, kun niin määrätietoisesti sieltä kävelet? Et sinä tätä paikkaa omista. Mulla on puhtain puku tässä helvetin kaupungista. No ehkä Throckmortonilla on vähän puhtaampi. Ja sillä mafiapomolla. Mikäs tää on? Pelabi, Brewery, Viridian Ale. Keep yourself alone. What? Eiku... Afloat? Joo. Keep yourself alone. Ole yksin. Juo tätä kaljaa. Sun hengitys haisee niin vitun paskalle, että kukaan ei tykkää olla sun ympärillä enää. Hei, mitäs se haastattelu? Stay safe. Okei. Okay. Eikö mä tappanut sut? Näyttäähän siltä yhdeltä äijältä. Ei se oo. No niin, katsotaas. Once the water rises, eli after the flood. Yeah, people, celebrities. Current events? Nah. Once the water rises, he will divine in human treasures never before seen. Drawing crowds and acclaim this humble abode. Oh, okei, niin se on löytänyt jotain. Front page?
incredible discoveries. A small strand line at the eastern end of Old Colony Street is now the talk of Oakmont. Jimmy Price, a fisherman living in the Boondocks, hyvä sarja by the way, Boondocks, on the border of Coverside and Grimhaven Bay, has become famous overnight for his remarkable findings. Not a week passes without him emerging from the sea with another piece of gold, jewelry, or ancient treasure. Antiquities expert Diane Miles is baffled. These trinkets are unlike anything I've ever seen, said Mrs. Miles. That Miss Miles, varma. The only thing I can tell you for certain, it is pretty darn old. No niin, kyssäri siitä, että onko se legit löytänyt ne, vai onko joku antanut ne sille? Vai antaako joku niitä sille löydettäväksi? Veikkaan, että se on toi viimeinen ehkä. Jotta hiljalleen sitten nämä erilaiset trinketit korruptoisen mielen, ja siitä tulee taas jonkinlainen geneerinen vihollinen, mikä mun varmaan pitää ampua sinne sen kellariin, missä on kaksi kerrosta ja piilotettu seinä. Musta vähän tuntuu. Hitto, jos mä osun oikeasti oikeaa tossa, niin... Be ready, for I will beat you, Squidman! No, please. I'm only Kalmari Jalmari. Okei. Okay. Pistetään... Me mietitään tuota myöhemmin vielä. Incredible Discoveries. Mikäs se osoite oli? Coverside and Grimhaven Bay. Eli tuolta. Strand Line on the eastern end of Old Colony Street. Strand Line. Täällä. Enkös mä tonnekin joskus eksynyt? Border between Coverside and Grimhaven Bay. Joo. Sinne siis. Ja me saadaan ihan OK Westrevillekin sinne vielä. Hell yeah, dude. Let's go. Mitähän kaikkia pelejä nyt ensi vuoden alussa sitten on tulossa? Niinku jo, pelejä paljon viivästytettiin sinne. Tota, siellä nyt on... No tässä Last of Us viivästy entisestään. Se menee niinku melkein kesäkuulle. Se on niinku 29. toukokuuta taisi olla sen uusi julkaisu. Nioh 2 ja Doom tulee nyt samassa kuussa. Ne pitää hommata. Tähän muuta sieltä tuli. Ghost of Tsushimasta ei vielä tiedetä. Musta tuntuu tosin, että se tulee olemaan PlayStation 5 julkaisupelejä, joten mä taidan vaan suosiolla vedä sinne. PS 5 tulee ensi vuonna. Loppuvuodesta, voi veljet. Oletteko jo valmiit? Minä ainakin olen. Mutta tota... Mitäs nyt muuta oli? Tänä vuonna ei... Death Stranding taitaa nyt olla viimeinen semmonen merkittävä. Vai tuliko joulukuussa vielä jotakin, mikä mun piti huomioida? Hitto vie. Niin kuin kaikki isoimmat tältä vuodelta on jo tullut. Doom olisi ollut yksi Death Strandingin ohella, mutta se on melkein ihan hyvä, että se viivästyi, koska sen lisäksi, että ne saa tehdä sen valmiiksi, niin, ei tarvinnut taas ostaa niin kuin kahta peliä melkein niin kuin perättäisinä päivinä. Tämän vuoden alku oli jo yksinään aika kova meno. Oli Resi 2 ja oli DMC ja oli Sekiroa ja vaikka mitä. Sieltä tuli se Mortal Kombatikin tuli yhdessä vaiheessa ja... No kodi tuli justiinsa äsken, se oli yksi niistä isoista. By the way, toi uusi kodi, se on ihan ok. Mä menin single läpi. En tiedä, oliks mä puhunut tässä läpipelus vielä siitä, mutta... Siis se on ihan ok. Single player oli tosi hyvä. Se uusi grafiikka, se uusi pelimoottori ja tää toimii todella hyvin. Näppäimistö ja hiiri... Toi tuki on aivan loistava multiplayerissa. Ja aseet on ehkä parhaat koko sarjassa, niin kuin ainakin se miltä ne näyttää, miltä ne kuulostaa, miltä ne tuntuu. Siis aivan ykkösluokkaa, siitä ehdottomasti pisteet. Mutta huonot puolet on se, että multiplayerissa noin 70% kentistä on ihan siis paskoja. Ne on niin vitun sekavia, että se palkitsee kämppimistä enemmän kuin koskaan ennen. Lol, get good, Mikko. Joo, ymmärrän. Mikäs helvetin hevosen kyrpä siinä on? Ja sitten isoin pettymys siinä pelissä oli se Spec Ops mode. Sitä on pakko pelata nelistä. Sä et voi vaan niinku tehdä tietsä niinku mennä niitä päätehtäviä eteenpäin vaan että sä olisit kahdesta tai kolmesta. Sun on pakko etsiä public matchilla vielä yksi pelaaja sinne. Se on aivan horshitti. Mitä vittu, kaikki kuollut yhteen kohtaan. Hyvä majakka sulla, saatana. Kato nyt, siinä on majakka. Kuka ei ole vaan mennyt laittaa sitä päälle. Okay. Okei, no niin. Aletaan, tutkitaan tarkemmin nyt vielä. Fisherman living in the Boondocks on the border of Coverside and Grimhaven. Okei, siis se ei oo. Mä mietin, mä jo melkein niin kuin haluaisin kompastella tuonne majakkaan ja käydä katsomassa mitä siellä on.